Ampu naati. Mitäkään se ampuu taas? Ampuuko se passi? Okei. Hello. Ei sit pysty kattoo niitä noit sivuikkunan. Ei haittaa. Kolme. Kaksi. Yksi. Messi jääkö. Ja tuun viimeisen. Ja potkasin. Lehti huomioon. Mesin seinällä, mesin seinällä. Yks pois ylhäältä. Oli leikkuva. Ataahan se tuupo valmiin. Se ei laukea. Nikku tuva tänne. En mä viitti meidän tähän. Ei, rampi näkyy. Otohan. Ei näin alhaalla. Pasi, onko se sidearmi? Omu siis on. Ylhät yks pois. Ihan ollut jo kerran ehti meni, että se alkaa ihan kulmalla. Mennään mäinaa sisään. Sisältä tulee varjoit. Sori! Onko se oman? Eikö tippunutta? Lehtihuone venku, lehtihuone. Lehtihuone. Lehtihuone, kato asen. Mä pian tän. Ai niinku sit... Joo, mä otan tuon asen. Onks me kaikki tippunut? Mistä en oot? Mistä en oot? Hui vittu, että tulee kovaa tuolta lehtihuoneen yläpuolelta. Yläpuolelta? Lehtihuoneen yläpuolelta. Okay. En mä vitti kattoo, se tulee niin vitun kovaa. Se on revolveri. Häh? Revolveri. Mennään tosta ohi tonne toiselle puolelle seinusta. Hiostaa läpi. Mennään tosta tonne ja sit tonne. Ei siellä liikaa vastusta, ei. Mennään tosta. Varo lehtihuonetta. Tule.
Siinä on, siinä näkyy siinä suojan takan tolppua. Osuma. Ihan just takaa, enkä tukkaa, toi meni jo. Älä. Hyvin pääsi ylös siitä. Häh? Pääsi niinku sieltä sit... Meitsi ylös? Ramppi asti ylös. Pääsi jatketa. Yhän sit tuli sit heti niinku äkki oikealta. Ota nauhoitus. Mitä? Nauhoitus. Vai niin? Mä ajattu kuulee toista kertaa respaan. Niin sieltä kuvauttamassa. Mut kun me ollaan kato edes. Ota nauhoitus. Joo, no pitää ottaa. Eihän. Mehän otti kuorne. 7, 8. Tulkaa vauhdille, niin päästään pelaa. Oit sä siinä saunalla? Siinä katsoit siihen kakkoseen. Joo, ne ammui sieltä alhaat kakkoseen. Niin. Kuinka monta suurta tässä nyt? Joo, me ehkä näin. No, kaks kun tulee tuolta, niin päästään. 4, 5, 6, 7. Kymmenellä. Joo. Lipas kädessä. Joku tyyppi on tullut saa viedä siltä. Joo. No. Hei, mä tiedän tasan tarkkaan, että kuvaa sitten. Okei, mä en tiedä, että tasan kuvaa tuolta. Penku ramp. Hei, ei, ei. Sisäpiha on tosi ihan poskipa pois. Uskotaan? Mene vaan. Mene. Enää. Mä tuon tästä. Ei. Oma. Tyhjä. Tuossa on vessat, missä
ja... Oma tampu. Yläkertaan pun... hyökkäjillä. Täällä on joku. Hyökkäjä, mikä tilanne? Yeah.